Juhannus, Suomen keskikesän juhla. Kirkossa muistamme silloin Johannes Kastajaa, joka osoitti Jeesukseen ja sanoi, katso Jumalan karitsa, joka poisottaa maailman synnit. Jeesusta voisi verrata aurinkoon. Aurinko, joka lämmittää ja paistaa. Se sopii juhannukseen ja Suomen kesään. Aurinko on jotakin sellaista, joka tuo valon. Aurinko on jotakin sellaista, joka tuo energiaa, kasvun. Aurinko, valo, kirkkaus häätää pois pimeyden. Ja se on ihan valtava sana meille tänä juhannuksena, sinulle ja minulle. On joku, jota katson. Joku, joka häätää pois pimeyden. Joku, joka voi valaista sydämeni, antaa uskon ja toivon ja rauhan, ilon. Katso häneen tänä juhannuksena, Jeesukseen, meidän aurinko.